Terve, terve, se on jälleen kerran Zoikki täällä ja niin kuin näette, jatketaan tämä jälleen kerran Tekkitin parissa ja mä laitan tänne nyt tässä jakson alussa hieman tortseja, koska mä ennen kuin aloin kuvaamaan säätäni tuossa asetuksia, niin tänne spavana oli kaiken maailman creepereitä, onnistu räjäyttämään nämä meidän portaat tästä. Korjailin niitä sitten vähän siinä. Varmaan nämä redstone tortsit on ollut se ongelma. Mutta mä yritin katsoa taas, että mitäs ehdotuksia on tullut. Niin aika moni kuorryä halusi sillä, että kuorrylle jotain tehtäisiin, lajiteltaisiin jotain niitä materiaaleja. Mä en niistä materiaalien lajittelusta oikein osaa silleen, mä en niitä putkia, mitä pystyy lajittelemaan, niin mä en ihan semmoista projektia vielä rupea tekemään, mutta uusi kuorry nyt ainakin voitaisiin laittaa toimintaan. Että sit jos sieltä löytyisi vaikka uutta laavaa, niin sitten se olisi ihan mukavaa. Ja tietenkin jos timanttia löytyy, niin sekin on. Ja mä en nyt muuten... Niin, ollaanko me tänne katsottu vähän aikaan? Aha, täällä on järkyttävä määrä kobleja vaan. Pistetään nyt noin, että saadaan nämä putket. Mä ajattelin, että jos hakataan nämä pois tästä, nämä vanhat, jos sitten tehdään se uusi jonnekin muualle. Tää voidaan täyttää sitten sit joskus se tehdä tähän päälle vaikka joku halli tai joku semmonen sitten joskus. Ja sitten toi maseraattoreista ja uunista joku siellä puhui jotain, että mä en tiedä mitä sillä tapahtuu, mutta ollaanko me tehty sitä ennen. Toivottavasti kukaan skeleton ei ammu mua tonne alas. Okei, sä oot siellä. Tules tänne nyt sitten. Noin. Kilahti sinne. No ei mene tätä niin perusteellisesti tarvitse otettaa, että nää ainakin nämä yläosat tästä Oho, tässä nyt noin tipahti. Pistetään varmaan tähän kuorry tähän ihan viereen. Meillä pitäisi olla kaikki jutut sitä varten. Tietenkin noin moottorit pitää tehdä, koska ne on tuolla alhaalla. Tai mä en tiedä, onko meillä yhtään moottoria enää jäljellä. Semmosia toi, mitä ei olisi käytetty tuolla alhaalla. Mutta katsotaan. Tapetaan nyt tää creeperikin tästä. Noin, ettei se sitten aiheuta harmia. Tänne voisi kyllä muuallekin nähtävästi lähen tortseja laittaa. Täällä näyttää olevan näitä metsähenkiä aika paljon. Onkos meillä muuten miakkaa mä vaan, kun me ollaan joka jaksossa hakattu, vaan näitä ei näytä olevan. Näyttää olevan täynnä nuo. No niin, on uusia tankkeja. Tulee vähän ruman näköistä, mutta yritetään kestää. Kyllä se jotenkin näyttää täyttyvän. Hyvä, hyvä. Tyhjennetään vähän inventoria, mitäs täällä on. Ei me varmaan näistä tarvita yhtikäs mitään. No se kuori voisi olla hyödyllinen. Oho. Siellä on... Onkos meillä moottoria? Generaattoria voidaan varmaan tarvita moottorin tekemisessä. Joo. Steam-engineitä on inventorissa aika paljon. Oho. No näitä tarvitaan sitten. Mitä helkkaria? Eikö me sit käytetty siellä alhaalla steaminginä ja siellä pumpussa? En muista. Mutta näihin tarvittiin ainakin koalia sitten. Ei se creeperi varmaan sieltä pääse nousemaan. Eli otetaan sitten tosta koalia. Onkos meillä charkoalia? Meinaa sitä saa paljon nopeammin. Ei näytä olevan. Extraktori, maseraattori, eli mitä tapahtuu, jos me laitetaan maseraattoriin nyt sitten tommonen?
Okei. Mitä tässä nyt sitten niinku tapahtuu, jos me laitetaan nämä furnaseen? Katsotaan. Mä en tiedä. Oliko tässä joku tapa, että näitä sai niinku kaksinkertaistettua tai jotain? Kertokaa, jos joku tietää siellä kommenteissa, mutta tota, minä en ainakaan tiedä. Ironit sinne. Noin. Eli. Me tiedetään, että tuolta tulee laavaa. Mitenhän mahtaisi onnistua semmonen vedenalainen tota kuorry? Koska eihän se vesi sieltä tavallaan mitenkään. Oho. No, se olisi meidän kuorryn alku nyt sitten. Eli. Täytyy katsoa. Jos me nyt sitten ihan vaan lätätään se tohon. Vedenalainen kuorry. Ja sitten tungetaan jokaiseen pikkunen määrä koalia. Älkää pelästykö, tarvitaan vielä se vipu. Vipu sitten jokaiseen. Niitä on redstone torchikin varmaan kehy. Luulisin. Tai sitten se vaan pitää olla vipu. No me testataan. Meillä on täällä näitä turhia, mitkä spawnas meille miljoonia mobeja tänne, niin käytetään niitä nyt sitten siinä hyödyksi. Eli lähdit sinä siitä liikkeelle. Se lähti rakentamaan sitä. Ja sitten haetaan vielä yksi tikku. Meillä on tuossa ihan valmiita tortseja. Joo. Sitten joskus voitaisiin taas ottaa semmonenkin jakso, missä me sitten vähän niin kuin laitetaan paikkoja kuntoon. Eli mä voisin nyt ainakin hakea tuolta sitä dirttiä täältä vanhasta kuorrysta, koska sitä on tota, sitä tarvitaan kyllä noihin creeperin kuoppiin. Ja tonne rannallekin tarvitaan sitä. Pistetään sitä sitten tuota. Mennisi nyt siitä. No niin. Eli laitetaan tällä vähän näitä kuoppia. Pistetään tällä vähän näitä kuoppia tolleen. Somistetaan. Ja sitten. Noin. Ja siellä on taas yksi kaveri. Milloin tää muuten aloittaa nyt sen tekemisen? Noni, oho, pelästyin, että. Noin. Katsotaan nyt, miten tää sitten toimii, eli 3D-tulostin meillä nyt sitten tässä liikkeellä. Näyttää toimivan ihan hyvin. Miten nopeasti nämä kuluttaa tätä koalia? En tiedä, kyllä meillä on tässä varmaan loppujaksoksi riittää nämä, mutta sillä kuorrulla on nyt ainakin aika helppo tota, tehtävä siinä. Ai niin joo, nyt toi tiputtaa noin tohon. Joo, me tarvitaan putkea. Mahtaako se sylkeä ne sieltä ulos ihan itse? Vai tarvittiinko sen moottori? Katsotaas. Nähtävästi se sylkee ihan itteni sieltä. Noinkin voisi tunkea tonne EMC-koneeseen. Ei niistä paljoa tule, mutta tänään mä silti tiedän. Parempi vaan ehkä jättää, jos niitä tarvitaan jossain. Mä tosiaan teitä varmaan ärsyttää, kun mä en pääse juoksemaan. Oho, täällä onkin melkoinen kaos. Tota,
Tuolla oli noin, mitä me halutaan, eli... Nyt haetaan sitten chesti, rakennetaan semmonen, jos meillä vaan on puuta jossain, eli hetkinen, onko meillä puuta missään? Siellä on pikkusen vielä jäljellä. Siitä lähtee meidän vedenalainen kuori. Sinne voidaan sitten rakentaakin jotain, koska se on sit, siinä tulee semmonen vedenalainen onkalo. Koska toi vesihän ei mun mielestä lähde laskemaan mihinkään, eli... Vesi ei mun mielestä lähde laskemaan mihinkään. Mutta otetaan nämä nyt sitten, ettei lagita turhaan tätä servuria. Näin. Noin. Joo, se on nyt sit varmaan pari jaksoa menee ennen kuin se pääsee tonne alas, mutta mä voin taas tehdä silleen ennen kuvaamista, mä otan tätä servu vähäksi aikaa auki ja sitten tota... Annan sen toimia siellä. Otetaan nämä tästä nyt. Tää jakso on vähän tämmöstä valmistelua vielä näille tuleville projekteille, eli... Mun pitää kyllä nyt opetella vähän noita koneita käyttämään, koska mä en niin kuin tiedä, miten noin maseraattorit ja mitä hyötyä noista dusteista on ynnä muuta. Mutta se yksi projekti ainakin sit kun saadaan timanttia, olisi se, että haetaan sitä öljyä sieltä aavikolta, mitä porukka ehdottikin kommenteissa noilla teleporttiputkilla. Että se on ainakin semmonen tulevaisuuden tota, projekti. No, mitäs se nyt tuollakin on jo? Pääseekö se tämän päällä muuten kävelemään? Ei pääse. Se on niinku vaan tämmönen visuaalinen. Mutta tästä tulee oikein komia. Toivottavasti sieltä löytyisi joku luolakin päästä hakemaan vähän materiaaleja, koska nyt, ei ole, nyt ollaan vähän niinku putsattu noin luolat aika suhteellisen perusteellisesti. Mutta katsotaas mitä kivaa me saatais tuosta slaimista tehtyä, jos siitä saa tehtyä mitään kivaa. Controller-sirkuit, ei nähtävästi muuta. Kultaa on tuossa, timanttia on täällä. Meillä on tavallaan kaikkia... Kaikkia materiaaleja on, mutta niitä pitäisi olla paljon enemmän. Aeternalis fuel. Mobius fuel. Pitäisikö me alkaa tuota tekemään? Nyt kun meillä on tämä täällä. Kuinka paljon koalia meillä on? En tiedä, sitä tarvitaan aika paljon. Voitais noita alkaa tekemään, eli mites nää nyt sit tota menee? Koalia, siihen varmaan ihan normaalia koalia. Katsotaas, kuinka paljon sitä... Olisiko tää koalihankinta nyt sit se paras tapa saada EMC:tä? Joo, me voitais koalia ehkä alkaa hakkaamaan ja monistamaan. Koska mä en usko, että toi toimii charcoalilla. Joo, nyt täytyy kyllä ottaa sitä ruokaa tässä. Tota. On nyt sen verran hiivitty tässä jaksossa, että ei riitä, en jaksa enää tuota. Ettei pääse juoksemaan, olisiko... Kaikki on loppu. Ei mitään ole jäljellä. Täytyy kyllä alkaa ylläpitää ruokavarastoja tästä lähtien. Joo, mutta mä muistankin ton Mobius Fuelin. Siitä sai tehtyä... Mobius Fuelista sai tehtyä... Aeternalis Fuelia. Ja Aeternalis Fueli oli sit jo yhtä hyvää kuin timanttia. Mitäs Aeternalis Fuelista tehdään? Siitä tehdään Dark Materia. Ja siitä tehdään Red Materia.
Eli... Oi, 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 oi. Sitten siitä saa tehtyä nuken. Pitäisikö me tehdä nukekin jossain vaiheessa? Mutta nyt ainakin löydettiin semmonen tähtäin, että koalia nyt olevat taas vaan monistamaan. Niin ja sitten Red Matterista ja Dark Matterista me saadaankin tehtyä sitten aika kovat Me voitais pistää nyt, pidetään pitkä jakso, kun ei olla pitkään aikaan tekkittiä tehty. Niin pistetään kaikki niin sanotusti rahaksi täältä redstonet vaikka puoliksi, koska kaikkea voisi aina monistaa. Mutta pidetään noi kullat ja muut tuolla ihan koskemattomina. No meillä on tossa iso kasa. Joo. Taidetaan jättää nuo energiajutut vähäksi aikaa pimentoon. Aletaan tekemään näitä. Mikä muu oli vielä? Tiedä, siellä on nyt ihan mukavasti sitä. Varmistetaan nyt vielä, että charcoalista ei voi tehdä sitä. Okei. Toikin on ihan hyvä tietää. Varmistetaan nyt vielä, ettei sitä. Okei, joo. Elikäs. Kaksikymmentäkuusi tommosta. Eka Aeternalis-fueli tehty. Eli meillä on nyt sitten timantti tossa. Se on saman arvoinen kuin timantti, eli toi kuori tuli ihan hyvään paikkaan, että jos sieltä saataisiin jotain materiaaleja, niin sitten päästäisiin monistaa koalia edelleen lisää. Ja tietenkin jos sieltä tulee koalia, niin sitä saadaan sitten Mutta näitä tarvitaan 9 ja sitten tarvitaan 9 timanttia, että saadaan tehty yksi dark matteri. Eli mikä se oli, kollektori, eli dark matter. No joo, eli aika paljon timanttia tarvitaan, että saadaan tehty yksi tämmönen. Mutta se on kuitenkin tulossa. Me varmaan tehdään näitä ensin. Tehdään noita ensin vähän sen näitä normaaleja kollektoreja tähän ympärille. Mikä se oli tämä? Relay. Joo, eli me tarvitaan tämmösiä kanssa, että me voidaan pistää tuohon tavallaan sit enemmän. Me laitetaan niitä tähän ympärille ja sitten niiden ympärille voi laittaa enemmän sitten noita. Joo, se voisi olla nyt sitten se meidän suunnitelma. Haetaan ne materiaalit täältä ja monistetaan meille vähän sitä koalia lisää. Eli monistusta, monistusta, monistusta tulossa meille nyt sitten seuraavissa jaksoissa. Joo, päästiin nyt hyvin kyllä asian ytimestä kiinni. Tungetaan teidät sinne. Ei se kovin paljon sitä nopeuta, mutta kuitenkin vähäsen. Sitä öljyä meidän pitäisi kerätä, meinaa. Sitä öljyä meidän pitäisi kerätä sitten. Siitä sai meinaa EMC:tä tosi hyvin, sen mä muistan. Sen mä muistan. Puuta kun sulatti, niin siitähän tuli charcoalia. Siitähän ei koalia saanut, sen mitä mä muistan. Että pistetään sinut sinne säilöön. Teidätkin kanssa sinne säilöön. Tehdään tosta vähän lisää. Ei
Eiköhän siitä vähän lisää vielä saada, jo yksi tulee vielä, no niin. Siis sinä siitä ja sitten sinä siitä ja... Sitten meillä oli täällä chestis varmaan tarpeeksi, että saadaan tehty yksi tommonen vielä lisää, eli näin. Yksi timantti taas lisää, se on kyllä aika nopeaa tää toiminta ja sitten vielä kun saadaan näitä lisää, niin sitten nopeentuu vielä lisää ja lisää ja lisää ja lisää. Joo. Tämä on näin syvällä. Ei ole vielä koaliin osunut, mutta saadaan tuolta tuota marmoria sitten, tätä marblea. Sitä tulee sieltä. Joo. Loppuparisto, voi perhana. No. Joo. Elikkäs, koalin hankintaan nyt sitten vaan, ja siellä joku pyysi nanosuittejakin, mutta niitä mä en nyt usko, että mä pystyn tekemään, koska näihin tarvitsee tosi paljon hiiltä. Tai en tiedä kuinka paljon, mutta aika paljon näyttää tarvitsevan. Mutta veikkaan, että tää jakso on tässä, ja ei tällä kertaa muuta, ja se on moro.